Jaha, välilyönti ei näköjään vaihdakaan slaidi. Noin. Ja eli tää on laajennus, niin kuin tuossa piirreltiin tuohon ruudulle tai tuohon flappitaululle äsken. Eli tää on ihan puhtaasti tehty erillisenä modulina siihen Easyin. Tämmönen laajennus, ja tää ei ole millään tavalla tosiaan kiinni siinä kodessa, eli tää voidaan upottaa ihan mihin tahansa versioon periaatteessa ja ihan mihin tahansa asiakkaalle, että se ei ole siitä kiinni. Ja tää on tosiaan meidän ihan omaa tuotantoa ja historiasta sen verran, että tää tarve tuli tietysti asiakaslähtöisesti, eli asiakkaalla oli tarve lähettää uutiskirjeitä. Ja Easyn puolelta oli olemassa tämmönen Easy Publish, oma Easy Newsletter-ekstensio olemassa. Ja oletettavasti varmaankin aikataulupuutteen vuoksi niin tämän kehitys lopetettiin. Ja meidän tarve tavallaan tälle sitten kasvoi sitä myötä, kun enää ei ollut valmista järjestelmää olemassa. Näitä oli olemassa muutama muukin laajennus Easyin tehtynä, mutta ne ei vastannut täysin meidän tarpeita, joten sitten tehtiin päätös, että tehdään oma. Saadaan ainakin sellainen kun halutaan. Ja tää on open source ja GPL lisensoitu niin kuin EZtäkin, ihan niin kuin EZän lisenssit sanookin, eli se on ihan vapaasti ladattavissa tuossa Urli vielä, jos joku haluaa mennä ihmettelemään meikäläisen koodia. Kommentteja siitä, no, otetaan vastaan, mutta paras olla hyvin. Ja jos nyt vilkaistaan ihan tätä yleistä ominaisuuslistaa, mitä tästä löytyy, niin paras puolihan tässä on tietysti se, että tämä on integroitu tiiviisti tähän EZään sillä tavalla, että kaikki sisällön syötölliset muut ominaisuudet on käytössä samalla tavalla kuin mitä on saitin puolella, niin on myös tässä uutiskirjeessä ja sen sisällössä. Ihan saman tavalla pystytään syöttämään sitä tekstiä ja kuvaa sinne kuin saitin puolellekin. Eli tutut työkalut on käytössä. Ja siellä on mahdollista olla useita uutiskirjepohjia, eli voidaan käyttää sitä eri tarkoituksiin, viestintään, markkinointiin niin edelleen. Jokaiselle voidaan tehdä oma erilainen pohja ja siellä voi olla erilaisia ominaisuuksia niissä pohjissa. Niihin voidaan tehdä tuotenostoja tai nostaa uutisartikkeleita sivustolta tai muuta vastaavaa. Siellä on olemassa sekä HTML- että tekstimuotoinen lähetys, ja tämä HTML-muotoinen lähetys on aina hieman kimurantti, joten itse asiassa tässä vaiheessa mä voisin oikeastaan katsoa, että nostakaa käsi pystyyn, kuinka moni ei saanut tätä meidän uutiskirjettä, jossa me uutisoitiin tästä meidän käyttäjäpäivästä näkymään oikein. Sieltä nousee 3 kättä. Okei, no tässä on hyviä ja huonoja uutisia. Hyvät uutiset on se, että virhe on paikallistettu. Ja hyvä uutinen on myös se, että se ei ole meidän virhe. Huonot uutiset on se, että me ei voida kokonaan syyttää teidän servereitä siitä, eli se on myös meidän serveripäässä tämä ongelma, mutta en lähde sitä sen enempää tässä niin kuin perustelemaan, että miksi se ei toiminut tai ollut toimimatta, mutta voitte luottaa siihen, että asia on tutkittu ja se on kyllä selvinnyt. Ja sitten vielä eli lähettäjätietoja samaan tapaan kuin voi olla lähettäjäryhmiä, joka itse asiassa puhutaan tuossa vähän myöhemmin, niin voi olla lähettäjätietoja. Eli jos te haluatte, että uutiskirjat näkyy eri uutiskirjaryhmille, joille lähetetään, näkyy siltä, että ne tulee myös eri paikasta. Tämä on lähinnä ehkä käytännöllistä silloin, kun halutaan, niin kun, jos ihmiset jostain kumman syystä haluaa esimerkiksi vastata näihin uutiskirjeihin, niin voidaan laittaa sinne eri kontaktihenkilöitä, joilta tämä näyttää esimerkiksi olevan tulossa. Yleensähän näissä uutiskirjeissä on käytetty jonkunnäköistä tämmöistä no-reply-adressia, että niihin nyt ei ole oletettakaan saavaa vastausta, mutta tämä mahdollisuus on olemassa. Uutiskirjeiden esikatselu on olemassa sekä niin, että siitä voi lähettää esikatselumailin itselle ilman, että sitä tarvii lähettää isommalle ryhmälle, se voi lähettää yksittäisille henkilöille suoraan sähköpostiin. Tai sitten se voidaan esikatsella myös suoraan selaimen kautta ihan niin kuin mitä tahansa muutakin etsimään sivua. Joo, se liittyy siis tähän toiseen bullettiin sitten, joka olikin avaaminen selaimessa. Sitten on ajastettu lähetys, eli näitä uutiskirjeitä voidaan vapaasti tehdä valmiiksi niin paljon kuin halutaan. Ne voidaan ajastaa lähtemään vaikka viikon päästä, tunnin päästä, ylihuomenna heti ihan miten halutaan, jos on tämmöinen tarve, eli voidaan rauhassa lähteä lomalle ja toivoa, että uutiskirjat lähtee. En sano, että voidaan olla varmoja, että ne lähtee, koska mistään ei voi olla varma. Sitten lähettäjäryhmistä, eli lähetysryhmiä voi olla useita. Tämä on kätevä tapa jaotella tätä vastaanottajaporukkaa, eli siellä on mahdollisuus olla samat vastaanottajat tietysti useammissa ryhmissä. Eli tällä voidaan kohdentaa tätä uutiskirjeen tavallaan, mikä se tarve on, eli halutaanko uutisoida vaan tapahtumista firman sisällä vai halutaanko antaa näitä
tuotenostoja, jos halutaan esimerkiksi uutisoida uusista tuotteista, niin voidaan luoda nämä ryhmät sen mukaan, että ketkä on ollut kiinnostunut esimerkiksi tietyistä tuotteista tai ostanut aikaisemmin jotain tuotteita, jos on kyse verkkokaupasta. Käyttäjälle voi jokaiselle erikseen määritellä, että haluaako hän HTML- vai tekstimuotoisen mailin. Tämä on varsin kätevää esimerkiksi silloin, jos halutaan pitää esimerkiksi erillistä mobiilimarkkinointilistaa, esimerkiksi jolloin saadaan mobiililaitteisiin mailit tekstimuotoisena, koska HTML-mailit tuottaa niissä aika usein ongelmia. Nykyaikana tämä tilanne nyt tosin on parantunut jo huomattavasti. No, eri lähettäjätiedot tämä nyt käytiinkin jo itse asiassa läpi. Personointi. Tämä on varsin näppärä tapa, tästä puhun myöhemmin myös tuossa markkinointipuolella ja Kari varmaan puhuu tästä tarkemmin sitten, mutta eli tämä on hyvä tapa erottua näiden uutiskirjojen avulla, eli voidaan suoraan tervehtiä käyttäjiä heidän nimellä ja laittaa osetietoja tai muuta vastaavaa näihin uutiskirjeisiin, jos niitä tarvitaan. Eli ne on täysin vapaasti määriteltävissä, sinne voi määritellä näitä lisätietokenttiä ihan vapaasti ja ne on sinne tulee semmoiset tagit, en lähde nyt teknisiin yksityiskohtiin, mutta sinne tekstin joukkoon voidaan syöttää suoraan tageja, jotka sitten korvataan lähetysvaiheessa käyttäjän henkilötiedolla esimerkiksi tai mitä nyt onkaan näitä lisätietokenttiä. Vastaanottajan tiedot voidaan tuoda CSV-tiedostossa suoraan massana sinne sisään, eli jos teillä on jossain CRM-järjestelmässä tai muualla teidän kontaktilistat, niin suurin osa nyt kumminkin puhuu tätä CSVtä, eli ne saa sieltä hyvin ulos. Ja myös nämä lisätietokentät voidaan määritellä sinne ja sitten siinä tuontivaiheessa voidaan suoraan määritellä, että mitkä kentät mäppääntyy mihinkin tietoon. Eli tämä CSV-kenttä on etunimiä, tämä sukunimi ja niin edespäin. Onko syvä? Toki. Herjääkö se duplikaatista? Duplikaattiosoitteesta. Se laittaa ne itse asiassa, käsittelee ne samana henkilönä, eli se päivittää ne tiedot. Eli jos siellä on 2 kertaa sama henkilö, niin se yrittää vain päivittää ne tiedot, jos niissä on muutoksia, niin se viimeinen jää voimaan. Entäs sitten, jos asiakas haluaa peruutiskirjeen, niin kerääkö se ne tiedot siitä, että se nyt tulee merkitä, että se blokkaa ne osat? Kyllä, joo, eli voidaan katsoa tuossa demopuolella kohtaa, että miten se toimii, mutta noihin uutiskirjapohjiin, niin siellä on olemassa suora linkki, mistä voidaan laittaa sinne uutiskirjeen loppuun esimerkiksi, että en halua enää uutiskirjeitä täältä, klikkaa tästä, niin se automaattisesti merkkaa sen silloin, että hän on poistunut täältä listalta. Näitä ei poisteta kumminkaan järjestelmästä näitä, ne vaan merkataan, että he ei enää ole tilannut tätä uutiskirjettä.